Mä oon Harri Hotti ja kalastusopas tehnyt tätä 22 vuotta ja tänään mulla on erityisen hienoa täällä. Mulla on jikaamassa ahventa ja ahven on meidän pääkala. A good morning so far. I think Mika's in the lead. He's got the most fish. Unfortunately, I have to admit that, but I'm not last. We'll put it that way. 7 heittoa, 7 kalaa. Hyvä. Onpa vaikea. Aina vähän lähemmäs näyttää. Depending on how fast and how much line you have out. Täällä on itse asiassa näkyy, niin Eikö tuolla yhdellä ollut synttärit tänään? on hyvä synttäri. Ja tuolla toi on toi jauhokala. Mikä kala? Oot saanut kalaa? Oon saanut. Isomman. Ehkä kolmanneksi isomman ahven.